Jessen kanssa ollaan pihahommissa. Jesse on ollut jo muutaman tunnin ja ei kestä hanki enää. Kuule, nyt on ihan suojasää. Niin, ei oo kivaa nyt ulkona. Eilen kun tulin töistä, niin silloin vielä Jesse hanki kesti. Minä katsoin noita tuohon raktoriin. Rumasti työntänyt. Kyllä tähän pihaan yhdellä autolla sopii tulemaan. Ei olisi tarvinnut tuota, mutta kun en kepittänyt tätä reunaa. No, ei se mitään. Ei sitä saa enää korjattua. Pimmeä päivä on. Vessattiin. Noita katoin noita jälkiä. Kauhulla tullut aina kateltua. Mutta kyllä se varmaan Jesse on loikkinut, ei nuo mitään. Tai sitten jänis tuolla lailla, pikkujänis, ettei ole jäänyt selkeitä niitä. Niin se vaan tuli lumimaahan tänäkin puolella. Otetaan puita ja menetkö sinä jo sisälle Elsan kaveriksi, ettei Vili Elsaa höykyitä ihan hirveesti. Mene vaan. Minä vien tota puita otan ja sitten ensin kaivan tuon lumilingon liiteristä ja tästä suoraan tuonne puuliiterille polku ja sitten sieltä tuon traktorin työntämän lumikasan tältä puolelta varmaankin tähän autotallille polku. Ja sitten tuonne lintulaudoille ja sitten tuonne lämpökompostorille. Niin, näytä Jesse naamaas niin kuin ihmiset niin haluaa nähdä. Minä päästän sinut sisälle. Hyvä, että sain tästä ne perennat katkottua, eivät rumasti törrötä. Juhannusruusu törröttää. Sireneissä on vielä lehdet ja useimmissa omenapuissa ja päärynäpuissa. Pensasaitakin olisi vieläkin voinut nopeasti kasvo nyt. Kerran pari piti jo kesässä leikata ja vielä olisi syksyllä voinut silipasta nuo. Kasvustut pois ylimääräiset. Tuo oija jäi tuo yksi perenna niittämätä, mutta sinnehän se painuu lumeen alle. Keväällä kahta enemmän työtä. Täältä Lapinjoki ja lumi kolaa ja putsata tuon roskapöntö ympäriltä. Ihan suojasää on. Tässä kahtelin, että koiran jälkiä taitaa olla. Ei oo Jesse noin iso, mutta ei oo susi eikä ilveskään noin pienet. Joku ajokoira varmaan. Jossain näkyy selkeämmin, mutta me metsähenkilöiden ajokoira. Jesse on tuolla talon alle menee aina tuosta kulkuaukosta, niin tuuletusaukosta. Kai ne on Jessen jälki. En minä tiedä. On ne varmaan. No mutta nyt ovat kaikki turvallisesti sisällä. Täältähän se tulee aina, kun minä tulen töistä, niin monta kertaa tieltä nurkan takkaa. Tulee jo vastaan sitten. Arvatkaapa, onko tammentaimi suojattu verkko. No ei joo. Nähän sen lumilingon enistä ja sitten katsotaan tuota, mitenkä onnistuu tuon sirkkeliin ja halkaisukonneen siirtäminen liiteriin. Tai pitääkö jättää siihen. Harmittavasti jäi kolo tuohon. Puupinoon. Siinähän nuo vaan pellit on pysynyt. En minä tiedä olokkaat.
Vähän on notkolla, että olisi varmaan kaatunut se, minkä minä panin semmoisen ison lankun tai leveän lankun tuohon korokepalaksi keskelle, niin nyt näyttää, että on taas notkollaan nuo pellit. Olisi noista puista voinut tehdä semmoisen harjakattomallisen pinon, mutta no, ei sitä aina kaikessa onnistu niin täydellisesti, vaikka kuin haluaa. Mutta otetaan lumilinkoja, linnuille laitetaan ruokaa ja semmoista. Siinä ne on ne kurpitsalyhdyt jäi kaivamatta, tai hakematta silloin kun uhkailin, niin eihän sitä mitään saanut aikaiseksi. Toisessa tuossa paloi valoa vielä, kun siinä oli tuo kansi päällä, mutta tästä oli sammunut se pullo, lamppu. Saisi hyvää sose, että ne on nyt pehmeitä, mutta tämä palo, tämä, mikä on näillä isoilla pattereilla. Tuo toinen oli sammunut liekkipatteri männy. Tämä. Ei kun pallaahan siinä. Eikä palaa. Kurpitsassa tainnut tulla oranssia, vaan onko siinä ollutkin nuo. Siitä on patteri mennyt. En tiedä vieläkö säästäisi. Jos jättäisi tuohon lautanen alle ja tuohon ulkoportaille, niin, tai joku levy, etteivät jäävy kiinni. Tai jos ne ihan kokonaan pehmenee, niin tullut rummaan jälkeen. Sotkua, liisteriä. Loppu akku. Tuohon käy tuo lumilinkko sama akku kuin moottorsaha, ja minä otin vain moottorsahasta, että ajanpahan sen akun loppuun, mutta se olikin ihan loppu. On uusi akku olikin jo mukana, niin lähden vaan vaihtamaan. Toin tuon lumikolan tänne ja lumilapion, ja enemmän niille on täällä tekemistä kuin tuolla puuliiterin sisällä. Tuolla voi vettää. Viimeksi mä kottikärrillä toin tuolta 4 kassia pysyy sillä riskillä, että kaatuuko vai eikö kaahu, mutta kaatu. Minä meinaan vielä ottaa tuolta autotallin vasemmalta puolelta. Tässä räystään tämän puoleinen tuo pääty on näköjään kostunut, mutta siellä keskellä on vielä varmaan ihan kuiva. Otetaan pois kaikki, mikä saa. Sitten vasta rupeen puuliiteriä tyhjentä. Niin. Päärynäpuissa on ihan mustat lehet. Ja tuossa tuon valolyhdyn kohdalla olevassa omenapuussa on ihan mustat lehet. Aika outo. Vaahterassa on lehtiä vielä, mutta ei ollut ruskaa. Pitää ihailla viimevuotisia ja edellisvuotisia kuvia, miten kommee se, onko se liekehti ihan. Mutta ei ne työt tule höpöttämällä niin tehtyä. Minä lähden jatkamaan. Jossain kameran sammu. Sormet on jo niin hikiset. Hikiset kuin märät. Nyt on rinki kierretty. Meinasin vielä tuolle halkomakoneelle tehdä polun, mutta on siinä isot pyörät. Kyllä minä sen saan. Tuossa on risukkoa kahta puolta, niin enkä hannu. Ja ylämäkkejä ja on suojalunta. Ja vaikka tämä on tämmöinen monien mielestä maailman huonoin lumilinko, mutta kyllä se vaan jeesaa, kun ajatellaan siis 10 senttiä. Nyt on painunut lumista, oli varmaan 20 senttiä enimmillään. No, olisiko silloin pitänyt lingota pakkaslumien aika, kun nyt suojasäällä tuulee nimittäin aika kovasti. En tiedä, kuuluuko minun äänestäkään mitään. Mutta kyllä tuo nyt on huomattavasti helpompi tuolla, kun lumikolalla tätä kauhean painavaa märkää lunta. Tuli vaan mieleen, että ei ole Veronika enää. Minähän tein Veronikalle juoksupolut tuonne piin auki. Kassi lähti, puukassi.
lumikolasta, tuulen mukana tyhjä tietysti. Pitääpä juosta kiinni. Tuonne tein sinne lämpökompostorille huonon polun. Pitää nuo betoniharkot koettaa rautakangilla ottaa irti ja siirtää pois, kun se on melkein enimmän osan talvesta tuo seinävirus sulana, kunnes sitten kevättalvesta alkaa lumia työnnellä tänne just tuolle kohti, mistä tuolla lingolla työnsä. Pitää työnnättää vielä ehkä paremminkin tuosta tuonne lintulaudalle pääsee tästä, kun pitää läpi talve auki tämä. Paitsi sitten, kun ajaa Veronikan ja Kasperikissan lyhtyyn, meinasin panna kynttilän, pitää käydä vielä hakemassa. Sitten tein tänne. Sieltä on syöty taas pähkinät. Tietysti ensimmäisenä pähkinät maistuu kaikille. Ja talipötky on tuossa iso, se on pähkinä, aaringon kukka, siemenseos, talipötky, joku semmonen, se on syöty. Siihen linkosin. Ja sitten portaiden ympäryksestä ja autotalli eestä, kun traktori kun kävipä nyt lingolla tai perälevyllä, niin se ei hyvin pitkälle tästä pääse menemään, niin tuosta pitää sitten omiin voimi. Pitäisiköhän, jokohan joutas nuo pallorysantteemit pois noista amppeleista. Mä olisin jo viikolla ottanut, vaan tietysti ne oli ihan jäässä. Hikkepukka, kyllä se on ihan mukavaa liikuntaa taas vaihteeksi sitten tämäkin. Ei ole ruohon ajelua eikä niinkään paljon puusavottaa, kunnes sitten liiterissä ruppeen savotoimaan. Halkomakonneella samalla lailla kuin tuossa kentällä. Siellä on pölkkyjä nimittäin. Kyllä mä suunnittelin, että mä tuosta vaan silipasen aina lisää sinne pölkkyjä, ruppee työt loppumaan. Mutta lumitöitä, nämäkin pienet, se on hyvä, että traktori käy tämän suurimman osan, että sitten ai niin tuonne pitää vielä tuonne roskapöntölle mennä. Kaivan maan polku ja tuo roskapönttö irti, että on tyhjentäjän sitten mukavampi. Sitä käyvät tyhjentelemässä kerran kuussa. On kesyjänis ja iso. Mutta minnekä se laitetaan talveajaksi? Se oli viime talvena mulla tuolla kuusen alla ja jatkoroikalla sinne sai virtasta. Ja minä päätin, että en laita enää ensi talvena. Se oli ihan mahdottoman kirkas valo tämmöiselle pimeydessä kulkevalle. Mutta toisaalta nyt on jo aamulla ja töistä tullessa sen verran pimeät ja kohta vielä enemmän, kuin vähän aikaa mennään eteenpäin. Niin aika pimeä on tuo nurkka, koska ei palattu autotallin pihalla oleva liiketunnistimella syttyvä. Siihen jäi lamppu vaihtamata. Mutta pikkuporo on toinen tuommoinen valaisin, mutta pienen poron mallinen, niin minä käyn sen. Se on tuolla saunan pukuhuoneessa. Se oli kyllä kiva ja kaunis, mutta mä käyn siinä ensin tuon roskapöntöympäryksen tyhjentämässä. Ja sitten tuo linnuille laitoin, että molemmat lintulaudat oli aivan typöisen tyhjä. Tuokin iso pönttö, mitä minä olen manannut, sankollinen männö ja monta viikkoa kestää, kun ne niin vähän kerrassaan saavat. Siinä on pienet aukot. Ihan tyhjä oli. Mutta tuohon valkoiseen paniin kaksi pussia pähkinöitä ja pussin aurinkon kukan siemeniä. Se on varmasti jo huomenna, tai tänä iltana voi olla jo tänä iltana tyhjä. Huomenna viimeistään. Ja tuon panin kantta myöten täyteen tuon vasemman puoleisen ison ruskeen. Jos erotatta tästä matkasta mitään, mutta joka tapauksessa linnuilla on nyt evästä. Joo, roskapöntö ympärys lapioimaan ja sitten katsellaan mitä noille jäniksille ja pikkuporoille tehtäisiin. Nyt on siisti. Kahta puolta otin ihan maita myöten. Mutta on täällä kyllä roskasta täällä luonnossa, kun noihin puihin jäi lehet koko ajan. Niitä saattaa Jesse juoksee kiinni noita lehtiä. On mahdottoman ruman näköistä. Ihan kuin roskia olisi viskeltynyt.
Se on tänä vuonna tämmöistä. Jatketaan pihahommia. Siellä on nyt halkomakone liiterin perukoilla ja siellä on vähän pinoamista ja halkomista tuolla peränurkassa. Sirkkeliä mietin. Se ei ole minnään talvena mulla ollut sisällä. Se on ollut tuossa räystään alla sillä tavalla, että siinä on ollut sitten muovilaatikko päällä tuon moottoriosan. Nythän siinä on tuo kottikärrit. Vähän ajattelin kyllä sitä, että jättäisikö tuohon. Kyllä se mahtuu tuonne liiteriin, eikä se nyt mikään mahdoton painava. Siinä ei ole mitään pyöriä, siinä on vaan puuparruihin se ruuvattu kiinni. Kyllä se vetämällä saa. Oli muuten jonain talvena liiterissäkin. Silloin otin aina vähemmän puita kerrallaan, että mahtui liiteriin kaikki nuo koneet ja laitteet, mutta nyt on niin paljon siellä puuta, että ei silloin piti aina kahdesti vuotta, että kevättalvesta piti ottaa jo uusi satsi. Tietysti jos jonkun hupuun laittaisi tuohon päälle, niin olisi se vähän siistimmän näköinen, mutta ei se siinä miksikään varmaan mene, ruostuu vähän. Tai en jättää ainakin nyt tältä erää siihen. On kyllä jännät nuo päärynäpullehet ihan mustia. Mutta mikä se on seuraava homma? Seuraava homma oli se, että puita verannalle. Jaa, tuo pitää tuo linko vetästä tähän liiteriin. Yli 3 tuntia. Kello on 20:01. Yli 3 tuntia olin pihalla. 14 kassia puuta kannoin. Tai lumikolalla vedin aina 3 kassillista kerrallaan ja 4:ttä roikutin käsipuolisi. Jesse menee tuonne kahtomaan, mitä minä sain aikaiseksi. Sitten tuolla linkosin niin kauan, että akku loppui siitä. Niin levensin noita polkuja ja tein vielä tuolta saunalle polun tuosta ja sitten saunalta polun tuonne autotallille. Onpahan Jesseä varten saapi kierrellä polkuja pitkin ja levensin noita entisiä. Tietysti mä muuta tein, enkä minä muuta enää tehnytkään. Nythän on siis pyhänpäivä ja pyhänpäivä on vainajien eli kuolleiden ihmisten muistopäivä. Minäkin lähden kohta tässä, en tiedä, mulla on yksi juttu mitä tekisin lauantai ruuaksi. Mutta pitää arvioida, kerkeenkö minä sitä tekemään vai teenkö minä jotain vähän nopeampaa. Kun nälkähän tuo rupeaa olemaan. No entisiä ruokia on kyllä, mutta teemani mukaisesti, niin jos minä nyt vielä jonkun aikaa jatkan tätä viikonpäivän alkukirjaimella alkavien ruokien tekemistä sinä päivänä. Ne on ne salaattihommat hyviä, kun ne on nopeita ja niitä voi tehdä pienen annoksen kerrallaan. Ja voi syödä sitten seuraavana päivänä vaikka jonkun ruoan kasallisukkeena. No se siitä. Pyhänpäivänä monilla on tapana viedä kynttilöitä läheisten haudoille ja muistella heitä. Pyhänpäivää vietetään joka vuosi lokakuun lopussa tai marraskuun alussa. Eli itselläkin olisi tavoite mennä käymään, jos nyt ei, mutta siellä on vesissä keli. Siis maantiet on varmaan ihan niliput, jo pääsinkö pihastakaan lähtemään. Ja sitten ajattelin, että samalla reissulla kävisin jossain kirkossa. No haudoille voin viedä huomenna, jos menen huomenna äitiäni niin tervehtimään, niin sitten vien viimeistään Juankoskelle haudoille kynttilöitä. Mutta onhan sinne vieneet toisetkin, että semmoinen oli pyhäinpäivä. Googlen tietojen mukaan. Sitten on semmoinen kysymys ja vastaus, että onko Halloween ja pyhäinpäivä sama. Halloween on anglosaksisissa maissa pyhäinpäivän aattona lokakuun viimeisenä päivänä vietettävä juhlapäivä. Alkua muinaisten kelttien talven alkamisen päivä. Samhain, jolloin vainajahenkien uskottiin liikkuvan. Mikä
mikä on Halloween ja miksi sitä juhlitaan. Kekri. Lokakuussa kauppoihin ilmestyvät paitsi joulusuklaat, myös kummitukset, hämähäkit, pääkallot ynnä muut sellaiset. Myös Suomeen on rantautunut aiemmin lähinnä Yhdysvalloissa juhlittu Halloween. Kuten kaikilla tämänkaltaisilla juhlapäivillä, myös nykyään Halloweenina tunnetulla päivällä on pitkät historiat ja juuret myös Suomen omassa kulttuurissa. Suomessa tämä juhla on tunnettu kekrinä. Kekri oli sadonkorjuun juhla ja karjamarkkinoiden aikaa. Runsaalla ruualla kestittäminen oli kekrin vietossa tärkeässä asemassa. Kekrin sijainti kalenterissa on vaihdellut syyskesästä myöhäisyksyyn. Jopa saman pitäjän eri taloissa vietettiin kekriä eri aikoina. Kenen työt joutuivat ennen muita, se talo vietti kekriä muita ennen, niin minä en tähän kans niin kuin minulla olleisiin tietoihin perustuen, minä en liittänyt tähän Halloweeniin mitään semmoista, mikä ainakin eräs kommentoi ja kuvasi hyvin ikävässä valossa tätä Halloweenia. Minä olen aina pitänyt sitä kekriä, just nimenomaan kekriin liittyvänä, siksi rupesin täältä ehtimään. Tieto ei täällä mitään ole semmoisesta, mihin eräs seuraaja ja kommentoija viittaili, mutta tuota voihan hänellä olla kekripukista. Täällä puhutaan sarvekas ja pelottavan näköiseksi tarkoitettu olento. Niin sillä voi olla erilaisia merkityksiä, että olkoon, mutta en minä semmoisesta välitä. Enkä yleensä tykkääkään semmoisen lietsomisesta niin kuin kaiken kielteisessä valossa ja kielteisten puolien etsimisestä, mutta en tykkää kyllä amerikkalaisista hömpötyksistäkään. Kynttilä palaa siinä nätisti ja minä lähden käymään pesuilla ja sitten katsotaan, miten minun pyhäinpäivän vietto jatkuu. Kyllä kynttilät kuuluu ei vain pyhäinpäivään, vaan tähän pimeään vuoden aikaan, niin tuopi lämpöä ja valoa. Se, joka on lähtenyt kauas, on kaikkein lähimpänä. Se, jonka ääni on hiljaisuutta, puhuu meidän äänemme läpi. Ja niin sanamme vaikenevat, ja me kuuntelemme. Miten voisi olla poissa se, jonka kaipaus kantaa keskellemme vahvoilla käsivarsillaan. Me asetumme hänen ympärilleen. Ei ole tärkeää, mitä me sanomme, vaan se, mitä hän kertoo meille koko matkan pituudelta. Tämä oli Niilo Rauhalan kirjoittama runo nimeltään Isä. On ihminen aivan kuin ruoho vaan. Sen korsi on hauras ja hento. Ei kestää voi täällä vahvinkaan, ei monesti aavista kulkiamaan, on kulkuni tähden lento. Huomasin muuten semmoisen tosi kurja asia, että tuo raktorin työntämän lumipenkan takkaa ei nyt näy se Veronikan muistopaikka ja sitten sinne laitoin lyhtyyn kynttilän, eli ei muuta kuin lapiokouraa ja lumikasaa madaltamaan. No, kynttilälyhtyä voi polttaa tietysti muussakin paikassa ja muistella sitä kahtoissa. Aika oli se, joka paransi haavat, niin kauan kyynelet vuotaa saavat. Ne kuivuivat myöhemmin itsestään ja vaihtuivat hiljaiseen ikävään. On marraskuinen sää, niin kuin olisi maaliskuu, niin kuin olisi kevät tulossa. Mutta näiden muutamien toisten kirjoittamien runojen myötä, niin toivotan teille rauhallista pyhäinpäivää.